Tuli kilometrille hintaa jonkin verran. Tuli vähän valtavasti hintaa kilometrille. Oliko nuotti liian nopea vai mistä jo? Ei kyllä, se oli ihan ajovirhe. Perä lähti irti soralta alta. Alta eikä enää saanut kiinni tökkäs tuohon ojan kynnykseen. Siitä lähti sitten saman tien. Mä ajan huomenna. Sä et aja kyllä huomenna. Huomenna vapaa päivä. Thank you.
Come on.
paikka pojalla vetää. Tuli, roll, rapid. Järvi näkyy. Poika pisti tontinta. Tää. Vittu. Ajatko Vineolle? Joo, joo. Joo, joo. Ei muuta kuin kaikki kakkoselle. Not so bad. Next year maybe. That's life. That's life. Tommi tulee! Ja! Haa! Kyllä se menee! Ja pilvillä!
Stay in! They are happening, kaveri. Okay, come on.
kyllä täytyy myöntää, että hieno tuntuu. Ja että, vaikka tässä nyt ei montaa viikkoa ole edelleen voitollista, mutta eikä tähän.